No niin, oikein mukavaa lauantaita ja tervetuloa mukaan Ribunin keittiöön. Täällä paistuu tänään vihannekset. Mulla on tomaatti, purjosipuli, normisipuli. Sitten on, tai se on tommonen voksetista, mä otin puolet näistä kamoista. Eli tosta. Mut sit mä oon ite lisännyt tohon purjosipulin ja sipulin ja tota maissi. Sit täällä mulla on parsakaali ja farfalle pastaa. Sen kaa tulee sit pesto kastike ja se on niinku tämmönen terveellinen illallinen kautta, lounas kautta illallinen tänään. Tuli just kotiin Granin pelistä. Hävittiin 2-3 hakalle. Ne oli tosi hyviä. Fagerström, uusi hankinta hakalla. Tosi kova pelimies. Tulee onnistuu, mä veikkaan. Että perussafkaa. Hyvää lauantai kaikille ja ollaan kuulolla. Nähdään. Se on moro.